Joo. Okei. Siis sanopas vielä mistä se on. Tuo musta ja... Musta ja tuo. Ja sitten se kääntyy, kato tämä luukku näin särän. Joo. Silloin pystyy suuttimeen ja suuttimenkin vai, mutta se on melkein, kannattaa Jonnelle tai jollekin soittaa, jos pitää vaihtaa. Niin se, tai kyllähän Olavi osaa, jos... Niin, siis mikä tää on? Se on tämmönen, se on käytetty suutin, mutta tuosta näkee ne minkälainen siinä on. Joo, Sen takia minä jätin sinne. Ja kiitos. tuossa on muutama näitä laatteja. Tuolla autotallissa on sitten semmoisia laattoja, millä täällä oli joitakin paikkoja, mitä on laatotettu niin varalla. Niin. Minä niillä muutamilla laatoilla tee mitään, mutta joskus saattaa tarvita. Niitä ei saa muuten enää moniakaan laattoja, ne on vain 2-3 vuotta myynnissä. Niin se varmaan joo. Niin. Eli vielä kerran, jos me halutaan putsata sitten, että miten laitetaan pois päältä sitten? Niin, tässä on se. Tästä sammutetaan poltti. Eli sammutetaan, se on siinä, että Joo. se on pois päältä heti voi avata, että joo, ei sitten mitään. voi joo. Joo. Kyllä. Ja nämä te aina... Laitetaan talvella. Niin, tähän talvella just, tähän ja joo. tuo kiinni. Joo. Niin, tuo kiinni, just Joo. tuo kiinni. Niin. Ja tuolla oli sulakkeita. Täällä on sulakkeita, jos näistä menee joku Niin. ei sulake. Ei siitä ole mennyt yhtään ainoa. Niin. Mitäs Hyvä. tässä muuten oli? Tämmöistä Siinä mä en se muista puhuhuone. ollenkaan. Puhuhuone. Ai niin, tää menee sinne joo. Niin, just. Tuolla sitten näytän vielä tuon säiliön päällä on semmonen, jos vahingossa niin näillä on romua vielä. Jääkö tää letku muuten nyt vai? Joo, Joo, se jää. on hieno. Mutta tämä Nyt pestään johto on ollut olutta. tuolle, mutta minä en sitä tohi jättää, koska kato, tämä minä jotenkin